TPS-päävalmentaja Marko Rajamäki, tässä palautellaan parhaillaan eilistä Inter-peliä, mutta uudet haasteet taas edessä. Torstaina Luxemburgia, siellä AS Jeunesse Esch vastassa. Onko tästä joukkueesta mitään tietoa? No on mennyt jonkun verran siitä tietoa, että näitä on tietenkin ihan netissäkin katsottavissa, niin AIK:t vastaa edellisvuonna karsinnoissa, tai siis Euroopan liigan karsinnoissa, ja sitten niin se Ljubljana vasta oli sitten viime vuonna, ne on YouTubesta ihan helposti ladattavissa, plus sitten niitä pelaajatyyppejä, tai ketkä siellä on pelaajia, niin niistä saa erikseen sitten informaatio, mutta ei ole nähty tosiaankaan niiden pelaavan lainkaan, ja siinä mielessä me joudutaan menemään niin pikkusen pimenä siihen peliin, mutta Ibrahimovic siellä ainakin tekee maaleja, tai en tiedä, onko Zlatanin pikkuserkku tai joku muu, mutta kova tekemään maaleja, ja ne voitti viimeisessä pelissä Eintracht Trierin, mikä pelaa sitten Regional Liigaa Sydvestissä, niin sitten niin tietää, että hyvä joukkue sieltä tulee vastaan, ja ei noissa Eurooppa-liigan karsinnoissa ikinä huono joukkue, että ne pärjää oman maansa sarjassa, ja me saadaan tehdä täyspäivätyö, että me pärjätään niille, ja pitää olla valmiina. Mitäs Tepsi lentää ensin Brysseliin, sieltä minä Luxemburgin takaisin lennetään sitten Hampurin kautta Turkuun. Miten tällaisella tosi tiiviillä reissulla niin valmistautuminen, lepo, tämän tyyppiset asiat, niin ne on varmaan aika tärkeässä roolissa? On tässä ollut nyt oikeastaan, että sen jälkeen kun sarja aloitettiin toukokuun alusta, niin se niin palautuminen ja valmistautuminen uuteen peliin, niin se on se kaiken A ja O. Ja mun mielestä me ollaan onnistuttu ihan kohtalaisella. Meillä on meidän terveystilanne hyvä, me peleissä jaksetaan fyysisesti, me jaksetaan painaa ainakin samalla tasolla kuin vastustajat. Et ainoat murhenkryynit on ollut sitten Duarte ja Okarun loukkaantumiset, mitkä ei liity millään tavalla niin liian tiukka otteluun rytmi eikä muuta, vaan ne on ihan sattuman kauppa, että tuli noin pahat loukkaantumiset. Mutta ne on ulkona ja muuten ryhmä on terve ja fyysisesti mun mielestä hyvässä kunnossa, mutta edelleen keskitytään siihen palautumiseen ja seuraavan pelin valmistautumiseen. Et nyt tänään palautellaan sitä Interiä ja käytiin peli läpi ja analysoitiin, mitä me oltaisiin voitu tehdä paremmin, jotta me oltaisiin se peli voitettu. Ja nyt siitä on kysymys pääsääntöisesti siitä viimeisen kolmanneksen ratkaisuista, on se sitten syöttö tai laukaus tai missä kohta pitää lähteä haastamaan. Ja päästään tarpeeksi lähelle vastustajan maaliin ja nyt pitää, mitä nyt sanoisin, pystyy enemmän vahingoittamaan niitä ja sama siinä mielessä tehokkaampa peli. Niin, eli kun rytmi on olemassa ja tietty selkeä systeemi on olemassa, niin varmaan mitään kovin mystisiä muutoksia ei ole tiedossa. Ei, kyllä meidän pelaajillakin ihan selkeästi se, että ne on niin kuin tyytyväisiä meidän niin kuin meillä on selkeät roolit ja me tiedetään, että jos vastustaja menee alas, niin me satutetaan niitä, koetaan tätä reittiä satuttaa, jos ne prässäämme ylhäällä, me mennään tällä tavalla ja siinä on monta asiaa, mitkä on kunnossa ja nyt pitää saada se viimeinen silaus sitten, että pystytään kääntämään tasapelit voitoiksi ja se on sitten tietenkin pisteiden valossa niin erittäin tärkeää, mutta ei saa unohtaa niitä hyviä juttuja, mitä siinä pelissä on. Et meidän puolustaminen, meidän prässääminen, käytännössä palottomana pelaaminen on aika hyvää, pelin avaaminen erittäin sujuvaa. Ja me päästään tarpeeksi lähelle vastusta ja me päästään reunot keskittämään ja muuta. Nyt pitää oikeastaan se sisälle pelaaminen ja siitä määrätyt pelaajat kääntymään pallossa. Päästäisiin enemmän laukaisutilanteisiin, plus päästäisiin uittamaan semmoisia välipalloja siellä meidän nopeilla kärjille. Niin pitää päästä karvan verran lähemmäksi. Varsinkin kun vastustajat menee noin syvälle, niin kuin ne on nyt mennyt meitä vastaan. Sellainen kysymys vielä. Jeunesse Esch on vaihtanut sinut tuorelta vastuuvalmentajaa. Onko tiedossa, että se olisi asiat muuttunut? Joo, me tiedetään, että se vaihtui se valmentaja, mutta ei mulla ole tietoa, en mä tunne sitä ja muuta muilta osin, mutta sitä tietoa nyt hankitaan, meillä on aika paljon materiaalia, mutta sitä nyt lähdetään purkamaan oikeastaan, nyt kun on saatu tuo Inter-peli purettu, että se on puolitoista päivää aika purkaa sitä ja sitten info annetaan keskiviikkona pelaajille ja torstaina mä uskon, että me ollaan valmiita. Ei muuta kuin oikein hyvää reissua, niin kaikki onnea siihen peliin. Kiitos.